Luku 17. Uuden tallialueen esittely. Moikka kaikki ja tänään mä esittelen meidän uuden tallialueen. Uudessa tallialueessa on myös nyt maneesi, joka näyttää tuolta. Siellä on molemmilla sivuilla peilit ja niin edelleen. Mut eiköhän aloiteta. Voi mitä mieltä sä oot, pikkuinen? Okei, no kumminkin joo. Aloitetaan täältä, eiku hetkinen, ei siellä ole mitään. Mennään tänne. No niin, eiköhän mennä. Tässä kärryissä on muuten tällainen eväskorin homma, jossa voi pitää myös omenoita ja muita. Aluksi esitellään täältä. Elikkäs tästä pääsee maneesiin. Ja täällä on pihatot, taikka pihatotalli, joka on nyt tyhjillään, koska Jupiter ja Keijon on nyt maneesissa. Sitten siinä on varustuspaikka ja jotain koiranruokia ja muuta. Sitten täällä on joku jättänyt auton hienosti keskellä pihaa. Ja tuolla on sitten varsojen aitaus, joka on pihatossa, johon pääsee myös hevosetkin, mutta siellä on nyt vaan väliaikaisesti noin varsat. Vaikka onhan meidän tallissa kyllä paljon enemmän varsoja, mutta ihan sama. Sitten on varustehuoneen vuoro. Täältä näyttää tää edestäpäin. Elikkä tuttuun tapaan, tässä on pesupaikka ja nyt tuolla on uusi tollanen hieno kukkakoriste. On tuolta kahvilan edestä, taikka takaa seinästä, en nyt osaa puhua. Mutta kumminkin, ja sitten tuttuun tapaan täältä pääsee varustehuoneeseen, jossa on nyt roinaa. Ja joo, täältä se näyttää siis sisältä. Tuossa on hylly, tietsikka ja ikkuna, josta näkeekin vain pihattotallin seinän. Ja joulukuusi koristeltuna ja varusteita. Ja täällä on suitsia ja pikällysvarusteet. Tuolla on harjapakkeja ja muita pakkeja, ensiapulaukku ja muuta. Sitten tuossa on muuten myös loimiteline ja jakkara. Ja sohva, jossa on kypäriä. En tiedä miksi, mut joo. Seuraavaksi esitellään päätalli. Elikkä tää päätallin edusta näyttää tältä. Tuossa lukee toi Kavion talli, josta ne vaan zoomaisi tää kamera. Noin. Ja tässä on normaalisti riimuja, mut nyt ei oo, koska ne on nyt jossain. Näiden kärjojen kanssa ei voi mennä sisäpuolelle, joten mä nyt näytän vaan nopeasti täältä. Elikkä se näyttää sitten tältä. Elikkä joo. Ja jos palataan vielä tänne, niin nähdään nämä, mitkä nämä ovatkaan, tarhat. Ja tuossa on tällainen hieno kyltti. Elikkä siellä on Suklaa ja Spotty, Shetan ja Row ja Star. Ja tässä on nuppu, joka kuuluisi Starin tuohon, mikä se on, tarhaan siis. Ja tuolla onkin mun äiti syöttämässä prinsessalle omenoita tuolla tallin, taikka maneesin takana tässä näiden tarhojen vieressä. Mutta joo, tässä on tää video. Tilaa kanava ja tykkää videosta. Moikka!